Moikka! Mä oon Julia Kiviniemi Raision kauppaopistosta, jossa opiskelen toimisto- ja talouspalveluita. Valmistun tänä keväänä. Mä osallistun tähän kilpailuun, koska tykkään haastaa itseäni ja hankkia joka puolelta lisää kokemusta. Hyvä esimerkki on, kun lähdin 2 kuukaudeksi työharjoitteluun Pohjois-Irlantiin. Suoritin harjoittelun niin hyvin, että mulle tarvittiin sieltä myös ensi kesäksi töitä. Työkokemusta mulla on digimediatoimisto Wilberiltä sekä työharjoittelun että kesätöiden merkeissä. Mulla oli siis 2 työtä, kun monilla muilla ei ollut yhtäkään. Hankin molemmat työt itse, josta olenkin erityisen ylpeä. Olen harrastanut tanssia jo 10 vuotta, suunnitellut koreografioita moniin eri tapahtumiin ja ollut SM-kisoissa 2 kertaa, joten pitkäjänteisyyttä ja yritteliäisyyttä kyllä löytyy. Hymyni ja positiivinen asenteeni näkyvät, olen rohkea ja aina valmis uusiin haasteisiin. Toivonkin tapaavamme vielä työhaastattelun merkeissä. Kiitos! Kiitoksia Julia. Ihan nopea kysymys täytyy esittää, ensinnäkin hienosti aloitit pelin. Ei ole helppo paikka tulla tähän ja todella upea suoritus. Mutta mua jäi kiinnostamaan, että siis, mitä sanoit, että teet 2 työtä yhtä aikaa? Joo, eli aluksi mä olin päivät digimediatoimisto Wilberillä. Tuttu paikka, joo. Sitten sieltä suoraan niin menin jatkamaan Prismaa kassalle. Okei, ihmettelikö ihmiset, että kuinka sä jaksat vai oletko selittelemään sitä? Kyllä sitä ihmeteltiin joo, mutta ihan hyvin sitä jakso. Muisti vaan nukkua riittävästi. Noniin. Hei, niin mä uskon, että tuut pääsemään vielä pitkälle, mutta nyt on aika ottaa meidän tuomaristolta kommentteja, jos vaikka Leo aloittaa sieltä. Eli miten kommentoit tätä Julian esitystä? Hyvä duuni, Julia. Mä sanoin, että olette kaikki valmiiksi. Kaikki esiintyjät täällä tänään on jo valmiiksi voittajia, koska se ei ole se, että mitä te esitätte sinne yleisölle, se on se, miten te esitätte, se, että te uskallatte tulla esiintyä. Ja tosta sun videosta oikeastaan mulle jäi se mieleen, että se viimeinen sana on se, että mä kasvan siinä. Ja siinä on nimenomaan se, että siinä ei ole niinkään kyse siitä, että kuinka hyvä sä oot tänään, vaan se, että oot sä valmis kohtaa tavallaan ne hankaluudet, valmis niin ottaa ne sisään, päästään ne ulos, oppii niistä. Et susta näkee sen, että sä oot esiintynyt, siksi sä voit olla vähän itsevarmempi. Ja sulla on sitä touchia. Ja mikä oli hyvä tuossa pitchissä oli se, että sulla oli hyvä story. Kaikki tarinat, jos pystyy kertoa kerro tarina avulla. Sun story lähti sieltä Irlannista jostain. Mä olisin mielelläni kuullut lisää, että siellä Irlannissa tehtiin sitä ja tätä, kuin että paras piirteeni on hymyni. Ja sit sä esität se hymys. Niin aivan mahtavaa työtä. Kiitos. Hyviä vinkkejä tuli ja selkeästi kyllä Leo tykkäili tästä. Mitäs Peetu sanoo? Mä tykkäsin tosi paljon, että se oli energinen esitys ja se kertoi myöskin heittäytymisessä, just toi Irlanti ei varmasti ollut kovin helppoa lähteä sinne. Ja siellä tuli vielä loppuun kunnon klousaaminen, että siitä suuri plussa. Kiitos. Yes, otetaan aina parilta tuomarilta kerrallaan kommentti. Tässä kohtaa kiitoksia Julia Kiviniemi, Raision.